Ylistäkää Herraa. Laulakaa Herralle uusi laulu ja hänen ylistyksensä pyhien seurakunnassa. Iloitkoon Israel hänestä, joka hänet loi. Riemuitkoot Sionin lapset kuninkaastaan. Ylistäkööt hänen nimeään tanssissa. Laulakoot hänelle kiitosta rummun ja harpun kanssa. Sillä Herra mielistyy kansaansa. Hän kaunistaa nöyrät pelastuksella. Iloitkoot pyhät kunniassa. Laulakoot ääneen vuoteissaan. Jumalan ylistys olkoon heidän suussaan ja kaksiteräinen miekka heidän kädessään. Kostaakseen pakanoille ja rangaistakseen kansoja. Sitoakseen kuninkaansa kahleilla ja aatelisensa rautakahleilla. Toteuttaakseen heille kirjoitetun tuomion, tämä kunnia on kaikilla hänen pyhillään. Ylistäkää Herraa. Koko psalmi on milleniaalinen opilliselta viitteeltään myöskin, eikä siinä ole sinänsä yhtään vaikeata jaetta, ellei niitä haluta sitten sinne tehdä niin kuin monta kertaa halutaan, tekemällä tehdä vaikeita jakeita ja kaikenlaisia ristiriitoja. Varsin selkeää asiaa kaikki. Niin kuin muutkin psalmit, psalmista 49 näyttää sopivan hyvin tuonne myöhempiin päiviin Israelin historiassa. Monet Raamatun kommentoijat uskovat, että se ei ole mahdollista, koska Daavid on kirjoittanut tämän psalmin ja se kuuluu jonnekin muualle. Ylitse vuosisatojen tämä psalmi on myös ollut väärin ymmärrettynä ja väärin käytettynä. Hyvin tyypillistä on ollut, että monet kristityt ovat, heidän on suorastaan täytynyt muuttaa tämä psalmin kirjain tällaiseen Uuden testamentin henkeen. Eli päästä siitä eroon mahdollisimman äkkiä hengellistämällä se, ettei tarvitse selittää sellaisia asioita, mistä ei ehkä pidetä. Hyvin tyypillistä monen psalmin ja monen muunkin raamatun kohdan selityksen kanssa. Kun ei haluta ymmärtää sitä, että on tiettyjä aikoja, mitä Jumala on jaotellut, dispensaatioita, tiettyjä liittoja, on lainaikaa ja on viattomuuden aikaa sitä ennen ynnä muuta siellä. Sitten on tätä kuningaskunnan evankeliumin aikaa ja sitten on tätä armon aikaa, missä nyt ollaan. Ja sitten on taas ahdistuksen aikaa, jossa on mukana kuningaskunnan evankeliumin aikaa. Ja sitten tulee vielä tuo varsinainen kuningaskunnan evankeliumin täyttymys, sitten kun Herra Jeesus Kristus tulee toisen kerran takaisin ja perustaa kuningaskunnan tänne. Jotta nyt usein valtakunnaksi monissa raamatuissa sanotaan. Mutta se ei ole niin, että kaikki on niin kuin suoraan meille tai suoraan hengellistetty meille. Toki esikuvallisena raamatusta löytyy paljon meille asiaa, vaikka mistä, vaikka varmaan tästäkin psalmista voidaan katsoa meille esikuvallisia asioita. Ja toki niinkin, että tässä sanotaan, että ylistäkää Herraa, niin varmaan kaikkina aikoina on hyvä ylistää Herraa. Se ei ole meille semmoinen, tuossa ehkä semmoinen niin käsky, mutta se on kuitenkin semmoinen ilmoitus Herran mielenlaadusta ja niin poispäin. Ja totta kai me voimme ylistää Herraa hänen näistä tulevista asioista ja menneistä asioista ja nykyisistä asioista ja mitä tulee tapahtumaan, vaikka ne eivät kaikki suoraan opillisesti ja kirjaimellisesti ja historiallisesti liity meille, juuri tälle kirkon ajalle nyt, jossa nyt eletään, niille, jotka ovat Jumalan kirkkoa ja niitä sitten, jotka ovat, sanotaanko, helvetin kirkkoa. Jos nyt siellä sitä helvetin kirkkoa Raamatussa ei siis lue, mutta sanotaan näin, että no saatanan synagoga on ehkä lähinnä sitä, mutta siis jotka nyt ovat menossa helvettiin, koska eivät sitten, heitä ei kiinnosta nämä asiat, eli tarkoittaa sitä, että eivät ole uskossa Raamatun Herran Jeesuksen Kristukseen, ja nämä asiat useimmiten ovat semmoisia, että eipä nämä kiinnosta. Toki on aina mielenkiintoisia kuulijoita myös sitten ei-pelastuneiden joukossa, jotka vaan kyselevät välillä asioita ja kaikenlaista, ja mikä siinä, ihan mukavahan näistä on keskustella ja tuoda Jumalan sanan asioita sitenkin esille. Toki tietysti aina toivoen, että ihminen sitten voisi kuitenkin pelastua ja uskoa Herran Jeesukseen Kristukseen ja saada syntinsä anteeksi ja hänetkin sitten siellä ja sinutkin, kuka tätä kuuntelee, niin sitten siellä hauska nähdä sut kerran taivaassa, niin kuin laulussa sanotaan. Voi sanoa, että hyvin tämmöinen korkea kristillinen oppineisuus ja teologiset tiedekunnat ja monet muut niin voivat, sanotaan, tuhota järjen. Ne voivat vaikuttaa kyllä ja monet opinahjot ja muut, että ihmiset tietävät ja osaavat tiettyjä asioita ja ovat paljon lukeneet ja osaavat kikkailla hyvin asioita ja tulee paljon nokkeluutta ja tietynlaista maailmallista viisautta ynnä muuta.
Mutta kun ollaan tekemissä Raamatun kanssa, Raamatun todellisuuden, Raamatun viisauden kanssa, miten ne menee, niin useimmiten valitettavasti näkee tiede, filosofia, teologia, monet muut asiat, niin mennään aivan siis järjettömyyksiin. Se ei ole siinä, että ihmiset menisivät hulluksi, kun lukee Raamattua. Varmaan jotkut on voinut mennä hulluksi siinä, kun on eksynyt siinä ja kaikenlaista sekoilua tullut, niin sitä on varmasti vaikka kuinka paljon ollut kaikkina aikoina. Mutta enemmän ihmiset tulevat hulluksi siinä, kun he kuuntelevat niitä typeryksiä, jotka eivät usko siihen, mutta puhuvat Raamatusta. Sillä saadaan ihmisiä enemmän hulluiksi, olivat he sitten muuten kuinka järjissä ja tasapainoisia ihmisiä tahansa, tai eivät, riippumatta siitä. Mennään jakeeseen 1. Katso tuolta kommentit, psalmi 33 jae 3. Esimerkiksi voit sinne takaisinpäin katsoa viitettä. Pyhien seurakunta. Pyhien seurakunta. Usein nyt tietysti, jos mennään tässä, kun sanoin tuossa Jumalan kirkko, Paavali puhuu siellä juutalaiset, pakanat, Jumalan kirkko. Eli kaikki, jotka nyt ovat pelastuneita kristittyjä Jeesuksessa Kristuksessa, kuuluvat Jumalan kirkkoon Raamatun mukaan. Siellä ei ole helluntalaisia, luterilaisia, metodisteja ynnä muita, eikä sen ole ihmisten keksimiä nimikkeitä. Mutta he kaikki kuuluvat, me kaikki kuulumme Jumalan kirkkoon. Monet sanovat, että Jumalan seurakunta ja niin poispäin. No ei se nyt varmaan hirvittävän väärin ole sanoa niin, mutta vanhassa testamentissa aina kun puhutaan seurakunnasta, tuo kongregaatiosana, congregation, niin se on enemmänkin se seurakunta sitten nimenomaan. Ja se on, juutalaisilla on seurakunta, heillä ei ole sillä tavalla kirkkoa, heillä on synagoga, heillä on temppeli ja niin poispäin. Mutta jos ollaan nyt vähän tarkkoja näiden asioiden kanssa. Ja Jumalan kirkolla en tietenkään tarkoita mitään katolista kirkkoa tai luterilaista kirkkoa tai anglikaanikirkkoa tai ortodoksikirkkoa tai mitään muutakaan semmoista kalvinistikirkkoa tai muuta ollenkaan, vaan pelastuneita Jeesuksessa Kristuksessa olevia henkilöitä, jotka ovat menossa tempauksessa täältä taivaaseen. Herra suokoon, että sitten sinne Herraa vastaan yläilmoihin. Herra suokoon, että tämä tapahtuisi mahdollisimman pian. Ja tässä on nyt tämä pyhien seurakunta esillä, ja tätä on käsitelty aikaisemminkin toki kyllä, ja jos katsot näitä tuota psalmi luku 1 ja 5, luku 20 ja 22, ja luku 22 ja 25, luku 35 ja 18, ja luku 49. Sitten jakessa 2, tuo kuningas on läsnä Siionin vuorella, ollaan siellä jälleen tulevaisuudessa. Täysin kun kuningas on läsnä Siionin vuorella, toinen adventti Herra Jeesuksen Kristuksen tulemus, toinen tulemus, ei siis tempaus, vaan tempauksessa meidät temmataan sinne yläpilviin, yläilmoihin silmän tuikahduksessa, mutta sitten toinen tulemus on, kun hän kirjaimellisesti tulee Siionin vuorelle, hän tulee alas sieltä ja sitten alkaa tapahtua rytinää, ilmestyskirjan rytinöitä ynnä muita monenlaista, mitä Matteuksen evankeliumissakin on ja muuallakin profetoitu pitkin psalmeja ja pikkuprofeettoja ja Danielia ja vaikka mitä siellä tapahtuu, sitten rytinöitä tulee. Aina kun lähdetään Raamattua selittämään tällä tavalla tarkasti, selkeästi, oikein jaotellen ja niin poispäin, niin voin sanoa kokemuksesta, ehkä moni muukin, että ponnahtaa suuri kristittyjen joukko. Aina sieltä täältä tulee ääniä yhä enemmän ja vähemmän, että on olemassa jotkut alkuperäiset käsikirjoitukset, joiden mukaan pitää nyt mennä, ja ei, tämä ei pidä paikkaansa. Tämä pitää lukea jostain alkuperäisistä käsikirjoituksista, tai meidän pitää ymmärtää joku alkuperäinen Raamattu, joka on jostain alkuperäisistä alkukielestä ja alkuperäisistä käsikirjoituksista. Tällöin mennään aivan syteen ja saveen. Tällöin mennään aivan siis harhapoluille. Kenelläkään ei ole mitään alkuperäisiä, alkukielen jotain alkuperäisiä käsikirjoituksia, Vatikaanin kellarista puhumattakaan. Näitä ei ole missään. Se löytyy vaan sitten tuosta, jos nyt haluaa nähdä kaikki sen, minkä Jumala on meille tarkoittanut, sanasta sanaan 100-prosenttisesti, vanha kuningas Saakon raamattu englanninkielinen 1611. On siinä selkeä, joillekin muillekin kielille käännetty. Ehkä saamme sen suomeksikin. Herra suokoon tulevaisuudessa ainakin Uuden testamentin ensin ja niin poispäin. Toki tässä nyt on tarkoitus myös ollut suomeksi, kun nämä psalmit on tullut tässä kohta kommentoitua, niin Herra suokoon, niin sitten on tullut ainakin mahdollisimman tarkoituksellisesti ainakin tarkkaa käännöstä suomeksi myös sitten
tästä alkuperäisestä, jos haluaa niin lukea. Mutta se on joka tapauksessa maailman yleisimmällä kielellä englanniksi saatavilla nyt sitten ja muillakin kielillä. Ja pikkuhiljaa sitä kääntyilee sitten ehkä suomeksikin ja niin poispäin. Mutta tässä on se idea on siinä, että ihmiset sekoilevat näiden kanssa siinä vaiheessa, kun rupeavat kehittämään jotain alkuperäisiä käsikirjoituksia ja he vetävät niistä, joita eivät ole edes nähneet, niin johtopäätöksiä siitä, että miten joku kohta Raamatussa menee ja tämä on nyt meille, tämä on suoraan minulle ja kaikkea muuta. Okei, onko se suoraan sinulle, että sinä olet jalopeurain luolassa niin kuin Daniel tai jossain tulisessa pätsissä niin kuin Danielin kaverit olivat tai jotain muuta semmoista, että no elämän tulista pätsiä ja muuta ahjua täällä varmaan itse kullekin on, mutta mä en usko, että kukaan haluaa ainakaan sinne rinnastaa itseään, tai onko suoraan jossain vedenpaisumuksen myrskyissä nyt menossa sitten Noan arkissa, niin voi vähän tarkkaan miettiä, että milloin on ollut mitäkin asioita, kenelle, mitä on tarkoitettu, missä ja niin poispäin. Mitä meille nyt juuri on tarkoitettu, erityisesti pelastuksen suhteen, on se, että armostamme pelastumme uskon kautta Raamatun Herran Jeesukseen Kristukseen. Tuohon kattoo sen tosiaan Paavalin sanat siihen ja 1 Korintolaiset 15 kertoo, että kuinka kirjoitusten mukaan vielä kaikki. Yksi esimerkki, kun tässä mennään eteenpäin, niin tuo pelastus myöhemmin tulee tuolta Jeesuksen Kristuksen kautta, niin on haluttu sitten ajatella tämä psalmi liittyenkin menneeseen ja on haluttu selittää, että se olisi Nehemian kautta nyt sitten. Eli siellä, jos on kuulijoita, että olet kuullut jossakin jotain kommenttia tästä psalmista, niin jotkut saattavat selittää, että nyt pelastus, mistä tässä puhutaan, niin se tulee Nehemian kautta. Ja tämä liittyenkin vanhan testamentin menneeseen juttuun, ei pelastus tulee vapahdus tuolta Jeesukselta Kristukselta. Tuo pelastuksen laulu Israelia varten löytyy tuolta 5 Mooses luku 32 ja 2 Mooses 15. Ja sillä ei ole mitään tekemistä tuon Uuden testamentin pelastuksen kanssa tälle kirkon ajalle, josta äsken mainitsin. Se ei liity tähän mitenkään. Kristus tulee kruunujen kanssa, ilmestyskirja luku 19 ja 12, kruunut hänen päässään, ei kruunu, vaan kruunut huomaa. Hän ei tule kruunu päässään, vaan kruunut päässään, siinäkin on ero. Israelin tuli olla riemuissaan siitä, mitä Jumala oli heille tehnyt. Ja tämä oli juuri sitä, mitä heidän tuli tehdäkin, iloita. Psalmi 124 ja 126. Se ei ole mikä tahansa joku seurakunta, vaan se tietty seurakunta jakeessa 1. Joka kerta, kun se ilmaantuu psalmeissa ja se on ilmaantunut niissä niin 14 kertaa. Jae 3 on kuvattuna Herra Jeesuksen Kristuksen toimesta Luukas 15. He tanssivat Luukas luku 15 ja 25 ja he tanssivat kirjaimellisesti niin kuin 2 Mooses luku 15 ja 20 samasta syystä. Ensinnäkin pelastus faaraosta ja toiseksi tuo tuhlaajapoika Israelin uudelleen asettaminen, joka on mennyt harhaan tässä ajassa ja tässä koko tämän, voisi sanoa, tämän kirkon ajan aikana, aina sitten pimeillä keskiajoilla ja nyt ja vielä jonkun matkaa tulevaisuudessa. Israel oli kuollut ja kadotettu, Luukas 15.24, mutta tulee eläväksi, roomalaisluku 11 ja 15, ja löydetyksi, Luukas 15.24, sen takia on tuo aika tanssia, on tuo tanssin aika, josta mainitaan sitten saarnaaja luku 3 ja 4. Jae ja ottelut saattavat vaihdella joissain raamatuissa. Jakeessa 4, mikään ei voi olla selkeämpää hänen kansansa vastoin kaikenlaisia Raamatun selittäjiä, kommentaattoreja, hebrean ja kreikan professoreita, Raamatun kääntäjiä, jokaista Raamatun opettajaa ja niin sanottua sellaista, ja jokaista professoria, joka opettaa, että ne ovatkin kristittyjä nämä hänen kansansa tässä.
Ja näitä opettajia löytyy paljon, alkaen vaikka katolisesta kirkosta aina kaikenlaisiin pienempiin puulaakeihin, jossa sitten on aina suuria opettajia lainausmerkeissä. Ja joku opettaa raamattua eikä tiedä näistä yhtään mitään. En tiedä, miten semmoinen voi olla raamatun opettaja, mutta ehkä jotkut ovat sitten ihan vaan suojatyöpaikassa saadakseen nimettyä kristityltä rahat leikkien jotain opettajaa. Ja sitten taas, jos ajatellaan katolista kirkkoa, niin hehän ovat ryöstäneet historian aikana talonpojilta ja muilta rahoja miljoona kaupalla, eli siellä riittää rahaa sitten vaikka opettaa ihan mitä vaan huvittaa. Joka tapauksessa hänen kansansa on Israel. Israel, jokainen raamatun reunassa vähänkin oleva henkilö, niin ymmärtää sen, että hänen kansansa näissä, mistä puhutaan, on Israel. Eikä tässä puhuta nyt mistään uudesta Israelista, joka tarkoittaakin yhtäkkiä meitä. Taas vene kellahti ympäri. Jos se pyörii se vene koko ajan jollakin siellä sitten ympäri, niin tässä asiassa, niin se aina selittää joku muu, että sitten tulee välillä pinnalle. Juu, hänen kansansa on Israel. Mutta me olemme se uusi hengellinen Israel. No jonkinlaista vertauskuvaa ja esikuvaa tietysti löytyy meihin niin kuin Israelin erämaavaelluksesta ynnä muusta ja kaikenlaisesta. Kyllä näin on, mutta Israel on Israel. Me olemme Jumalan kirkko. En tajua, miten se on kristityille niin mielettömän vaikeaa selittää se, että kun siellä saattaa lukea juutalaiset pakanat Jumalan seurakunta, mutta jos nyt tarkkoja ollaan Jumalan kirkko, Church of God, niin Eikö voi kutsua itseä Jumalan kirkkolaiseksi? Eikö se riitä? Armosta pelastettu, Jeesuksen Kristuksen verellä pesty, Jumalan kirkkoon kuuluva, sinne asetettu. Kristus meissä kirkkauden toivo. Kun siellä on erikseen vielä mainittu juutalaiset, pakanat, Jumalan kirkko. Ja Paavali muissa yhteyksissä puhuu myös barbaareista, joissa olen puhunut aikaisemmin, joka on toki meidän suomalaistenkin tämmöinen historiallinen taustamme. Meille kaikille suomalaisille olemme barbaareja, niin kuin monet muutkin täällä Euroopassa. Ja joka kerta, kun tuo Israel tulee esille, missä tahansa tuolla sitten yksi Mooses ja Malakian välissä, niin se on kyllä se Israel siellä. Siellä on turha yrittää leikkiä jotain, että no nyt tämä on meille tässä. Tämä on meillä. Otetaan tuolta nyt uhrilehmät ja uhrikaritsat ja lähdetään uhraamaan sinne. Niinkä. Joo, hyvin menee. Milleniumissa on mielenkiintoinen juttu nuo pyhät, jotka laulavat ääneen sängyistänsä tuolta vuoteestaan. Aika mielenkiintoista. Siellä vuoteistaan laulavat ääneen sitten vaikkapa. No ei se meiltäkään ole kiellettyä, mutta ei ole kristityille muistaakseni sanottu tässä ajassa Paavalin kirjeissä, että meidän tarvitsisi mennä jonnekin sänkyyn tai siellä niin kuin laulaa Herralle. Kyllä varmaan niin saadaan tehdä. Mutta kirkastettu tuo keho, joka Jeesuksella Kristuksella oli, roomalaiset 8:29, 1 Johannes 3, 1-3, filippiläiset 3, 20-21, ei väsynyt, katso Jesaja 40-31. Tulevaisuudessa, kun meillä on kirkastettu keho, ollaan Kristuksen kaltaisia, niin mä en tiedä, onko niin tarvetta mennä sänkyyn, että nukkumaan, koska meillä on kirkastettu keho, joka ei väsy. Jesaja 40-31, mikä mahtava lupaus yleensäkin tulevaisuuteen. Ne, jotka luottavat Herraan, kohottavat siipensä kuin kotka. Ja niin edelleen. Wow. Mahtavia juttuja tulossa. Ja kaksiteräinen miekka heidän kädessään. Voit tehdä hengellisen viittauksen, mutta älä koskaan unohda sitä, että kun olet linjassa tämän jakeen kanssa, niin ja mitä tulee hebrealaisluku 4, jake 12-13, että tuo kirjaimellinen tuomio tapahtuu adventtina ja tuona aikana syntiset on surmattu, Luukas 19:27. Samaan tapaan kuin Samuel surmasi heidät, 1 Samuel 15:33, ja Elia surmasi heidät, ensimmäinen kuningasten kirja 18:40, Baalin papit. Se on sana, se on se sana, joka tulee Kristuksen suusta, ilmestyskirja 19:15, mutta tämä ei ole pelkästään puhe,
niin kuin jotkut apostaatit haluavat sen jotenkin kääntää, vaan se, mitä on puhuttu, tulee tämmöisenä leimuavana aseena, oliko sitten miekka vai mikä kuvattuna, mutta kuitenkin leimuavana aseena, joka kirjaimellisesti tappaa ihmisiä läjäpäin. Tämä opillinen totuus löytyy enemmän kuin 12 kertaa, tusinan verran kertoja vanhassa testamentissa. Katsotaan tuohon esimerkiksi psalmi 7, 12, luku 63 ja 10, Jesaja 27 ja 1, luku 31 ja 8, luku 34 ja 5, luku 49 ja 2, luku 66 ja 16 ja Hesekiel luku 21, jakeet 3-28. Jakeessa 7 kosto tulee tapahtumaan. Tämä tapahtuu toisena adventtina Uudessa testamentissa, toinen tessalonikelaiset luku 1 ja 8, hebrealaiset luku 10 ja 30. Täsmälleen, niin kuin se on profetoitu, tapahtumaan vanhassa testamentissa. 5 Mooses 32, 35 ja 41 ja 43 jakeet, Jesaja 34 luku ja 8, 35 ja 4 ja 59 ja 17. Nuo pakanat jakeessa 7 ovat pakanoita, niin kuin Matteus 25, 32 ja Joel luku 3 ja 2 ja lukuisissa psalmin kohdissa. Nuo rangaistukset jae 7 ovat kirjaimellisia. Ne on annettu Uudessa testamentissa, eikä yksikään niistä ole metaforinen millään tavoin, eikä lähelläkään sitä. Katso Luukas luku 19, 27 ja Matteus 25, 41. Ahdistuksen ajan pyhät istuvat kirjaimellisilla valtaistuimilla kirjaimellisina tuomareina, ilmestyskirja luku 20 ja 4, 12 apostolin kanssa, Matteus luku 19 ja 28. Kristityt tässä ajassa tulevat tuomitsemaan enkeleitä Uuden testamentin mukaan, 1 Korintolaiset luku 6 ja 3. Sitoakseen heidän kuninkaansa kahleilla, jakella 8, tapahtuu Uudessa testamentissa, ilmestyskirja luku 20, jakeet 1-2. Katso Joel luku 3, jakeet 6-8, vanhassa testamentissa. Nuo kirjoitetut tuomiot, jakeessa 9, oli kirjoitettu molemmissa testamenteissa. Noiden tuomioiden kanssa myös sekoillaan paljon, että milloin on mitäkin tuomioita ja niitä villisti laitellaan sitten vähän minne sattuu. Oleellista sinulle pelastunut kristitty on se, että sinä menet Kristuksen tuomioistuimelle täältä kun lähdet. Esimerkiksi roomalaiset 14 luku jäi 10, niin sieltä voit kyllä nähdä sitten sen, että kuinka monessa suomalaisessa raamatussa lukee Jumalan tuomioistuin, mutta se on oikeasti Kristuksen tuomioistuin, niin kuin vanhoissa biblioissa ja kenties jossain muissa suomalaisissakin raamatuissa se oikein on, Judgment Seat of Christ. Eli se on sitten, sieltä ei lennetä mihinkään helvettiin, siellä kaikki ovat pelastuneita, mutta sitten saavat, he eivät, joko teot palaa ikään kuin tulessa ja itse pelastuu, kun tulee läpi, tai sitten saa kruunuja ja palkkioita ja muita, ja saa kuulla sitten nämä ihanat sanat, että hyvin tehty sinä, hyvä ja uskollinen palvelija, tule Herrasi iloon. Toinen oleellinen tuomio on sitten se niin sanottu viimeinen tuomio, eli valkean valtaistuimen tuomio, jonne sitten kaikki jumalattomat sitten kaikkina aikoina sitten menevät, ja ahdistuksen ajan jälkeen jotkut sitten siellä voivat ahdistuksen ajan tyyppejä jotain pelastua niin poispäin, mutta jotka täällä ajassa kuolevat ja lähtevät tästä kehästä pois, niin sitten lentävät helvettiin, ja siellä sitten saavat kuulla tuomionsa, kirjat avataan, ja jokaisesta turhasta sanastakin on tehtävä tili tuomiopäivänä, ettei ole kaikesta muustakin, ja sieltä heittään sitten ihan kaikki sen tuliseen järveen. Eli näin se menee. Eli se, että sinä pelastut, on äärimmäisen oleellinen asia. Nyt on se hetki, nyt on pelastuksen päivä. Usko Herran Jeesukseen, Kristukseen, Raamatun sellaiseen, niin sinä pelastut. Mikään muu ei voi sinua tässä ajassa pelastaa yhtään mistään. Ainut turva, luottamus Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa. Niin olkoon. Aamen.